Yhteistyössä Nokian renkaat. Oletko kerännyt näitä siis kaikkien näiden vuosikymmenien aikana? Vai onko nämä tullut sulle vai miten sä oot kerännyt näitä? Simo kerää. Ne on tullut ja sitten niitä on laminoitu. Joo. Sen takia, että silloin ne pysyy niinku ryhdissään. Kyllä. Muutenhan ne menee niinku rikki. Niin menee, joo. Hyvää päivää, huomenta taikka iltaa, hyvää Teknavi-podcastin katsoja. Milloin te katsottekin tätä jaksoa? Nyt on nimittäin historiaa pöydällä ja niin on sohvallakin. Eihän se olisi mikään podcasti moottoriurheiluaiheinen, jos se Simo Lampinen olisi paikalla. Simo R. Lampinen. Simo R. Lampinen. Sydämellisesti tervetuloa, Simo. Oi kiitos. Tämä on ihan hieno sohvallinen porukkaa siinä. hienoa saada olla Markun kanssa. Se on ihan ok. Samoin Simo, kiitos. Ja meillä on paljon ollut Markun kanssa, sitten ollut jo mulla niin isä Eeron kanssa niinku kovia mittelöitä. Niin, aikoinaan. sieltä se lähtee. Simo, 82 ikävuotta. Mitä kuuluu tänä päivänä? No sanotaan näin, että nythän tilanne on niinku muuttunut sillä tavalla, että tultiin pois Saksasta. Kerran siinä tuli tämä tilanne, että eläkkeet lopetettiin. Suomi lopetti eläkkeiden maksamisen. Aivan. Ja näin ollen meidän lapset, Tuomas, joka on lentokapteeni Finskillä, asuu myöskin Hampurissa, niin oli sitä mieltä, että hei, ilman muuta otatte ja lähdette niin kuin takaisin Suomeen. Niin meidän Kati häräsi meille Aravatalosta 3. kerros, nähdään koko homma, kioskit, hommat, toiselta puolelta, aamiaispuolelta nähdään lentokone, kun tulee Suomeen sisälle vähän edestä Euroopasta ja sitten puiden yli ja siitä niin tulee Tanska, Norja ja nämä täältä päin. Mitäpä sitä muuta eläkeläinen tarvitseekaan sitten, kun katselee lentokoneita. Ja matka jatkuu, Lampinen. Näillä mennään. Näillä tsempataan nyt. Ja Pelimerkit on nyt tällaiset ja päivä kerrallaan. Joo. On muuten hauska nähdä, että te ette kyllä varmaan muista, milloin me ollaan nähty kolmisteen viimeksi. Se oli Suomen MM-ralli ja siitä on yli 10 vuotta aikaa. Jyväskylä, ja me oltiin Markun kanssa selostamassa siellä yleisöille Kakariston risteyksessä kilpailutapahtumia, ja sitten me huomattiin, että Simo tulee, no Simohan tulee sieltä, mutta ilman muuta, ja mikrofonia sitten jaettiin ja puhuttiin tarinoita, ja sitten alkoi tulla sellaisia kuljettajia, mistä minulle ja Markulle ei ollut oikein hirveästi enää huomioita, niin no Simohan alkoi puhumaan, ja siinä kohtaa me oltiin Markun kanssa sitä mieltä, että me taidettekin tästä lähteä nyt lounaalle, ja annoin mikrofonin Simolle, ja me lähdettiin syömään, ja Simon ääni kuului kaukaa. Kyllä. Joo, yli 10 vuotta sitten. Kyllä. Mutta sullahan näissä höpöttämisistä muutenkin on jo tietotaito niin paljon. Sähän olit aikoinaan Yleisradionkin ralliselostajana ja asiantuntijana ja haastattelemassa, että ei se mikrofoni, sitä sinä et aina katsele. Se ei ole vieraslaite. Se ei ole uusi asia mulle, kyllä täytyy sanoa, ja vähän niin kuin kaikilla kielillä kanssa, että niin kuin mä tuossa sanoin just, että mulla on niin kuin Ruotsin mamman kautta ja Kaivopuiston kautta ja kaikki. Että mähän on syntynyt Eirassa, siinä niin tämä, mikä se sairaalan nimi nyt onkin, siinä mä oon syntynyt ja äitiä ehdotettiin, että haluatko mennä pommisuojaan synnyttämään. Ja äiti oli niin paljon kova tyyppi, sanoi, että eipä näin nyt ollenkaan tehdä. Marian sairaala. Just ja siinä Viiskulmassa. Ja niin Ralf Pettersson, niin te varmasti tiedätte, joka hoiti AKK sitä tekniikkaa. Rapuhan menehtynyt on vuosi sitten. Ja hän asui Viiskulmassa ja hän aina sanoi, että kun oltiin yhteydessä, että hei Simo, että täällä on Rapu Pentagonista. Kato, Pentagon USA on myöskin viiskulma. Se on viiskulmanen. No niin. Että siinä on sitten nämä Arvidssonin tekijät, kaikki Armas Rosenqvist ja nämä, niin ne asu siinä Huvilakatu 7. Ja sitten hänen lapset siinä Pietarin kadun alussa ja sitten tulee Tehtaankatu ja Tehtaankatu alas sinne
katoliseen kirkkoon, kun mun mamma oli vähän niin kuin, sieltä halusi olla niin vähän katoliskin kirkossa. Ja siitä Itäkaivopuisto, ohi sen Lärsen homman ja numero 8, niin se oli silloin mun isovanhempien Gustav Alarik Rosenqvist, joka aloitti Arvidssonin, niin hänen kotinsa oli siinä. Ja minä olin usein siellä sitten hänen vaimonsa luona ja koko Kaivarihan tuli meille niin kuin hemmetin tutuksi. Markkukin muistaa, kun ollaan oltu hakemassa siitä tuosta äskeisestä kohdasta, Vaarubuudenista vähän eteenpäin, niin oli Amerikan suurlähetystö, Aivan. Ranskan suurlähetystö, Kyllä. haettiin luvat, että saatiin mennä niihin maihin. Maihin, joo, kyllä. Et se oli niin kuin kaikki. Ja mikä se on se hieno homma, kun sä meet siitä alas rantaan. Ursula, niin sehän on nyt purettu tai puretaan ja rakennetaan uusiksi kokonaan. Sä voisit olla Helsingilään taksikuski, kun sä saat nuo osoitteetkin kaikki Lampin. Joo, kyllä Helsinki oppaaksi ilman muuta. Joo, tai Kaivopuisto oppas. Niin. Kyllä Simo osaa. Millaisia ensimuistoja sulla on Simosta? Mä luulen, että mun isän mukana, kun mä olin, niin kun Simo ajoi 2-tahti Saabia, mun isä vastaan minillä ja kaiken näköistä kilpailua oli, niin 2-tahdinen, kun siinä oli makeat soundit, sen mä muistan aina 2-tahdissa. Kyllä. Että me tunnetaan Simon kanssa. Niin. Alusta lähtien. Kyllä. Siinä on niin kuin ja siinä Saavissa oli hyvät äänet silloin, kun se viimeinen pakoputken pönttö niin jätettiin auki niin, että siellä ei ollut mitään vastusta. Joo. Niin sehän oli Jumaa kiuta, että sitähän luuli, että mihinkä tämä oikein menee. No. Mutta sekin, että Saabilla on voitettu kilpailu, niin on sekin mieletöntä. Joo, on. Se historia on myös todella tänä päivänä katsoo ralliautoja siihen aikaan, niin onhan tässä ihan mieletöntä. Aivan. On. Millaisia ensimuistoja sinulla on, Simo, Markusta ja Markun urasta? No just niin kuin Markku nyt sanoi, niin Eeron kautta on tullut silloin mullahan on Markusta hemmetin hyvät muistot, ja hän on ollut superkuljettaja, osasi tehdä kaikki hommat juuri oikealla tavalla ja hellätä silloin, kun piti hellätä ja sitten kun niin palkintokorke alkoi näkyä silmissä jo, niin silloin lisättiin ja useimmiten siellä, kun niitä on 3, 2, 1, niin siellä niin 3 ja 2 välissä sillä ykkösellä. No. Kyllä niitä on. Ja näitä on näissä mun kirjoissa, mitkä on, niin niissä on hyvin paljon, niissä on yhtä paljon Markun ja Eero-elämää kuin on mun ja Jyrki Ahavan. Joo, kyllä. Joka nyt otti ja menehtyi tässä puoli vuotta sitten. Ja kävin hänen hautajaisissa siellä Tampereen lähellä. Joo. Pälkäne. Pälkäneellä. Joo. Mutta jos mennään siihen Simon uraan, niin 4 Suomen mestaruutta, voitot Jyväskylän Suurrajoissa 3 kertaa, 63, 64 ja 72. Mutta oliko se nyt näin, Simo, että sä oot kaikkien aikojen nuorin Jyväskylän rallin voittanut kuljettaja? Hyvä kysymys. Mun mielestä 20-vuotiaana eihän siellä Rovanperän Kallekaan pystynyt. Kyllä se pitää näköjään edelleenkin paikkaa. Onkohan näin? Kyllä se on, joo. Mutta jos miettii näitä muitakin kansainvälisiä ykkössijoja, niin voitot RAC-rallissa, Skotlantin rallissa, Portugalin rallissa, mutta sitten oli myöskin Le Mansin 24 tunnin ajo Triumph GT6-autollakin. Tämä tuli mulle pienenä yllätyksenä. Joo. Niin Jean-Jacques Tournerin kanssa, mulla on ne kuvat täällä. Joo. Kun Le Mans 24 tuntia, me voitettiin luokka. Kyllä, luokka voittaa. Kyllä. Ja se on mun mielestä kova luokan Se on kova veto. Se oli hemmetin hieno homma kokonaisuudessa. Sen jälkeen mä oon ollut katsomassa sitä kilpailua puolitusinaa kertaa. Lähdöt, maalit, mulla on semmoiset liput ollut kaikki nyt Saksan asumisen aikana. Joo, se on upeata menestystä. Ehkä ne suuremmat menestykset tuli sinullakin ennen sitä virallista MM-sarjaa, kun se sitten valmistajan kohdalla alkoi 73 ja kuljettajan kohdalla 79. Joo. Ja sä ajoit kilpaurasaikana reilut 30 niin sanottua virallista rallin
MM-osakilpailu, mutta sitä kaivattua osakilpailuvoittoa ei koskaan tullut. Jäikö se harmittamaan? Joo, siis näin nyt kun sä kysyt näin, niin mun mielestä on tullut niin paljon niitä voittoja ja kaikkea, että, niin. että pää on sekaisin vieläkin, että ei tipu, mutta nyt mä en muista, että millä tavalla se takkuili. Niin. En muista. Eipä sitä, joo. Tarvitaan katsoa. Joo, mutta kun sä ajoit urassa aikana kilpaa, no saa 96 muistaa aina ja Simo Lampisen, se on kuin paita ja se itse. Mutta oli Lanssi ja Peugeot ja Fiat ja Triumphia. Mitkä sulle on jäänyt kohokohdaksi? Mikä on ollut makein auto? Stratos. Niin, siis mun mielestä Stratos ilman muuta. No varmasti. Älä, joo. Saitte sen, lähetimme sen Markun nyt kun tuli niin siltä kaverilta Nairobista, kun me ollaan Selvä Andreassonin kanssa mennään Stratokselle kylän läpi. Joo, mulle laitoit muuten ainakin. Niin laitoin. Joo. Vuosi oli 77. Joo. Mutta kun teistä ja Markustakin aina sanottu se, että ole maailmanmestareita, mutta olettehan te. Tiedättekö miten ja millä tavalla? Niin. Tehän olette valmistajien maailmanmestareita No joo, ja jopa näin. Samalta vuodelta. Eikö näin ole siis 77 Fiatilla? Te olette molemmat 103 Abarthilla. Kyllä. Te olette maailmanmestareita samalta vuodeltakin vielä. Markku myöhemmin Lanssialla 80-luvulla. Ja Daniel oli pomo. No niin. Kuka? Daniel Audetto? Joo. Okei. Mä puhun Audeton kanssa melkein joka viikko. Älä. Joo. Ja se tsemppaa kovasti eteenpäin asioita ja näin. Ja ihan mielenkiintoisia juttuja on nyt niin kuin. Daniel Audetto on siis meidän Fiatin päällikkö ja sitten se siirtyi, kun se tuli Ferrarilta Fiatille. Joo. Niin olikin Joo. Semmoinen tarina Simosta, niin me oltiin Marokon rallissa 74 vai 5. Mä ajoin Spideria ja sä ajoit Peugeotiin. Joo. Niin oli kilpailun tämänkin hetken varmaan yksi maailman pisimpi pikataipale, 1200 kilometriä, muistatko? Joo, niin oli. Sä ajoit pohjat. Oliko näin? Oli 12 tuntia. Hyvin niille? Niin me tultiin jotain 20 tuntia, kun me korjattiin siellä autoa koko ajan, niin Simo ajoi tankki täyteen ja koko ajan polttoainetta ja meni. Ja se on 12 tuntia, jotain 50 minuuttia, sä ajoit sitä pätkää läpi. Ja varmaan juuri ne 70-luvullakin autot muistetaan niistä soundeista ja 80-lukua. Oli. Sehän oli, se hieno homma oli nimenomaan se, että millä tavalla tultiin peltojen, aitojen toista reunaa ja sitten oli pakko kääntää siellä lopussa ja jatkettiin samaan. Se aitaukset kulki näin esimerkiksi Skotlannissa ja Walesissa ja näin tämmöisissä hommissa. Joo. Hienot muistot. Joo, pirun hienot. Kun vaan muistaisi kaikkea. Se on. Mutta tässä sitä on dokumenttia. On. Siinä on jonkun verran, kyllä joo. Siinä on Simo ja siellä myöskin Markun historiaa. Tässä on Kreikka esimerkiksi. 66. Akropolis, näin. Aika huima, 66 Akropolis. Olitko mukana? Olit. Tässä on minä. Mutta onko toi Lotus? Joo, Lotuskorttiin. Ajoit semmoisella silloin vai? Joo, ja ja mun isä ja äitini tuli sinne katsomaan kanssa. Ne ajo täältä Suomesta sinne. Ajoautolla? Joo. Älä. Lomaa pitämään ja näin. Ja kato, Rainehan oli ja ajo paljon niitä kilpailuja ympäriinsä silloin, TT-kilpailu, niin ne tuli ja sitten me vedettiin tuossa niin Jyrkin kanssa ensimmäinen EK Pohjat. ja puolessa välissä niin ulos ulkopuolelle ja pyörä meni alle, ulkopuolen pyörä ja siihen loppui se, mutta saatiin laitettua uudestaan ja sitten otettiin maksimipinnat sieltä ykköspätkältä, ykköspäivältä, etapilta ja sitten ajettiin loppuun asti, oltiinko me joku 7. No niin, hienoa. Maaliin tultiin. Ja kaikki oltiin siellä, mikä sen paikan nimi oli? Glyfada. Glyfadassa. Glyfadassa ja siellä oli ne bungalovit ja näin. Just joo. Ne Glyfad, nehän oli... George Hatzinikolaou oli hotellijohtaja, muistaakseni? Nikola. George Hatzinikolaou, iso äijä.
Joo, niin muistetaan jollakin. Joo, George Hatch Nikola. Mä muistan sen nimen ikinä. Niin, eikö hän ollut Elpassa kanssa mukana? Ei, Elpas oli taas mä en muista sen kaverin nimeä. Se oli siis paikallinen autoklubi, Elba. Elpa, joo. Jos muistellaan sitä sun pitkää karjaaria, sitten loppu tuli sieltä, lopetit vuonna 1979. Mikä siinä oli tavallaan se, että oliko kipinä loppu vai millä tavalla sitten tavallaan päätit, että nyt ura huipulla saa loppua? Mutta eikö mä ollut silloin tehnyt kovasti FIAta ja tein niitä, aikoihin, joo. Tein niitä kilpailuja ja kaikkea niin, että se oli niinku järkevä niinku lopettaa. Siinä mielessä. Ja siitähän justi tämän mun kieli, joka on hyvä juttu justi, niin se tuli FIAn kautta, tuli se Ranska ja sitten tuli nämä Saksat ja Englanti, nämä tuli tuosta tietä. Joo. Sinua alkoi tavallaan se järjestömaailmakin ja kenttäpuoli niin kuin kiinnostaa jo. Joo, mähän tein paljon. Mulla oli semmoisia vuosia, että mä olin FIAn kontrollantti, onko mulla tässä, ei kun nyt se on toisessa takin näin, FIA Observer, Uusi-Seelanti, Uudesta-Seelannista hypättiin Australiaan, Australiasta Kanadaan, Kanadasta Marokkoon, Marokosta Etelä-Amerikkaan, kaikki näin puolen vuoden keisi tehdä FIAta. Niin. Et siinä oli niin kuin monta semmoista niin kuin hommaa, jotka mä lasken, että ne oli niin kuin kivoja duuneja ja niitä väännettiin niin aika paljon niiden pöytien ympäri, missä oli valkoiset liinat koko ajan. Niin. Kansainvälisen autourheiluliiton siellä rallivaliokunnan jäsen ja se oli se MM-ralli niin kuin tarkkailija, kun se oli niin kuin suomenkielinen. Kyllä mulla on just se, mä otan siitä kuvan ja lähetän sulle. Joo, kuule kaikki käy. FIA Observer. Tavaraa on niin paljon, että ei me löydetäkään ihan kaikkea, mitä pitäisi löytää. Pitää paikkansa. Hei, ennen kuin jatketaan, niin kysyn vähän renkaista siihen teidänkin 60-70-luvun aikaan, niin millaisia kisarenkaita, Simo, sä muistat, että teillä oli? Niin, sodalle oli hemmetin hienot sodarenkaat. Kuka ne tekikö Pirelli ne vai tekikö Michelin? Minä en muista. Mä luulen, että siihen aikaan ei tehty niin kuin renkaat erikseen, niin kuin tällä hetkellä tehdään. Et mä ajoin niin kuin Volvolla hakkapelitalla Jyväskylässä toiseksi ja kolmanneksi hakkapelitalla, kun tänä päivänä niin hakkapelittaa on siviilirengas. Aivan. Ja Pirelli on, niin kuin, ja Michelin löytyy taas kilpailuhistoria niin kova. Kyllä. Mutta silloin 60-70-luvulla niin ne oli ihan stantturenkaita, että niitä ostettiin rengasliikkeestä ja sillä lähdettiin kilpailuun. Näin oli joo. Joo. Kyllä. Ei tavallaan valmistettu vielä siihen aikaan. Ei tehty erikoisrenkaita. Ei, että tuotantorenkaita. Joo. Joo, ja sitten kun se tuli se renkaiden niin, että tehtiin niin erikoisrenkaita, niin silloinhan tehtiin nimenomaan, että se sisäosa oli niin paljon vahvaa, että se sielläkin ajaa kivän yli. Joo, kyllä. Mitä ei normaali hommassa tarvitse. Joo, ei. Mutta meillä on tilanne se, että kesärenkaiden vaihtorulletti, sehän alkaa pikkuhiljaa olla aika kovassa vauhdissa, niin jotenkin tuntuu, että nyt olisi aika tarkastaa ihan renkaiden kunto ja se kuluneisuus. Ja me pääsimme Markun kanssa loppukesästä 2014 ihan Nokian rengaskouluun. Ja vaikka tässä seuraavassa pätkässä me valmistaudutaan syksyn sateisiin, niin samat sateethan on vaikka keväällä tai kesälläkin. Niin katsotaanpa, mitä neuvoja ja oppeja me saatiin 12 vuotta sitten. Ihan hyvä. Yhteistyössä Nokian renkaat. Sain Markun istumaan pulpetin ääreen 45 vuoden tauon jälkeen. Ehtona kun testiratapäivälle oli Nokian renkaiden Matti Morrin luento aiheesta vesiliirtovaara. Emmekä edes Markun kanssa tohtineet myöhästyä oppitunnilta. No niin, hyvät herrat, tervetuloa taas tänne Nokialle. Ja nyt kun on syksy, niin nyt pitäisi puhua vähän sitten syksyturvallisuudesta, että mitä pitäisi huomioida, kun ajetaan märällä tiellä vallankin Suomen uraisilla teillä. Suomen lakihan on vähän pielessä siinä suhteessa, että Suomen lain mukaan lakisääteinen minimiuransyvyys on 1,6 milliä, joka on aika naurettavan vähän, jolla ei ole mitään teknistä perustetta itse asiassa.
Meidän mielestä minimiuran syvyys on noin 4 milliä. Sen jälkeen pitäisi jo miettiä renkaiden vaihtoa, koska 4-milliset renkaat ei ole enää turvalliset Suomen sateisessa syksyssä. No millä tavalla rengaspaineet sitten? Kannattaa ehdottomasti noin nyrkkisääntönä aina pitää hieman liian suurta painetta kuin liian pientä painetta renkaissa. No niin. Miten kuljettajan täytyy nyt sitten käyttäytyä, kun joutuu tämmöiseen vesiliirtotilanteeseen? Markku tietää. Mun mielestä lisää kaasua. Väärin. Väärin, joo. Kyllä. Manuaalivaihteisella autolla ajettaessa oikea tapa on painaa kytkin pohjaan ja odottaa, että se pito tulee ja ehdottomasti pitää se ratti siinä samassa asennossa, missä se oli. Automaattivaihteisella kaasu ylös ja odotetaan, että se pito palaa. Joo. Yksinkertaista. Ei jarru. Ei. Yhteistyössä Nokian renkaat. Näin on. Täällä muistellaan. Täällä muistellaan ja katsellaan. Hei, miten nämä, kun puhutaan aina näistä urasyvyyksistä, hyvin Morrin Mattikin sanoi, että jo rengas alkaa huononeen siinä 4 millimetrin kohdalla jo. Niin. Onko nämä urasyvyydet, miltä tuo 1,6? Se on aika pieni. No eikö se ole? Siis tuntuu, että puhutaan aina turvallisuudesta, mutta tämäkin on niin vanha juttu, mutta siitä huolimatta nämä urasyvyydet pysyy tuolla laissa edelleenkin samanlaisena. Niin. Niinhän Vois päivittää. lumitietkin löytyy. Niin. Mutta siis suurin asia on se, että se kumin muoto, mitä se on. Että Kuvio. Niin, kuvio on yksi asia ja sitten se, ehdoton tärkeys. Mitä se kumi on. Muistatteko te, mikä on se vanha tapa tavallaan testata nämä urien syvyydet? Euro. Niitä, joo. Tai markka. Niin markka-aikaa, mutta nykypäivänä on se 2 euron kolikko. Joo, just näin. Joo, eli jos se 2 euron kolikko, se hopeareunus niin kun peittyy kokonaan, niin silloin Aivan. urasyvyys on se noin 4 milliä. Mutta mitä te olette muuten siitä mieltä, että kun ihmiset ajaa ihan kustannussyystäkin niin läpi vuoden niin kitkarenkaalla myös kesällä? Onko se niin kun turvallista? Onko se, miten te näette? Kitkarengas läpi vuodenhan ei ole huono asia. Se on parempi kuin ei kitkarengas. Kitkarengashan pitää, se on vähän niin kuin... Vaan ainoastaan, että se on vähän vetelä kesällä. Mutta miten kitka sitten käyttäytyy tämmöisissä väistötilanteissa ja onko se sitten ihan yhtä stabiili kuin kesärengas taas sitten? Se on vähän löysempi, että ei se vastaa heti siihen ohjaukseen silloin niin kuin normaali kesärengas. Niin. Koska siinä on tämä rungon pehmeys, Kyllä. jos mä oikein ymmärrän. Joo, ja varmasti oikein niitä, niin kuin tiedät, niin niitähän on niin paljon eri juttuja. Totta kai. Tulee vettä, Eri seoksia. Vettä reilusti, Joo. tai tulee vettä, joka on enää vähän jäljellä. Niin. Mutta kyllä kai mekin Siinä suosittelemme, meidän parveke-hampurissa. mutta kyllähän mekin varmaan suositellaan ihan kesärenkaita. Totta kai kesällä Niin. kesärenkaat ja talvella talvirenkaat. Näin on. Joo. Se on juuri näin. Rengasasioita on hyvä käydä läpi tässä keväällä. Ei. Päästäänkö me vielä muuten muistelemaan näitä? Sä tuossa, Simo, katsottiin näitä, niin yksi tärkeä asia sinulle on ollut tietysti vaimosi Millin, koska hänhän on ollut myös sinun mukanasi näissä rallitouhuissa ja ollut ihan kartturinakin. On, ja sitten niin Marjatta Aaltosen kartturina, Henny-Britt Ehringerin kartturina, Suurajot ja Ruotsin rallit. Ja Millihan on ollut mukana vaikka kuinka paljon. Eli Mirja. Mistä se Milli-nimi nyt tulee? Ei urasyvyydestä. Milliksi kutsutaan. Niin näin. Joo. Onko tämä Eiffel-ralli vai? Se on Eiffel, niin kuin näin. Niin, tuollahan sä oot ollut monet kerran. En ole ikinä. Etkö? Mä oon kutsuttu, mä en ole ikinä mennyt. Se on tähän. Nyt Saksassa mehän oltiin jatkuvasti. En ole ikinä ollut. Niin. Eikö Kaisdorfer ole siellä mukana? Christian? Joo, niin on. Kaisdorfer kanssa, joo. Mikä, Simo, olisi semmoinen ralli, joka olisi jäänyt tavallaan sinun mieleen ehkä suurimpana kokemuksena? Mun mielestä suurajon pätkät, jotka oli fiksuja ja asiallisia, niin sekä Kuhmuisten kohdalla, missä me oltiin meillä oli kesähuvila ja meidän kesähuvilan vieressä meidän kulmaltani ajo Mikkolat niiden hommaan 300-400 metriä eteenpäin. Päijälä. Just niin, Päijälän pätkä. Ja niin
siinä oli niin paljon liikennettä, että se pysyi, jos Markku säkin muistat, että se pysyi hemmetin hyvänä se tien pinta koko ajan. Se oli yllättävän hyvä se tien pinta. Millaisena sä, Simo, näet tämän päivän Suomen MM-ralli siellä Jyväskylässä? Onko konsepti edelleen toimiva? Siis se, mitä muuttuu näissä hommissa, on se, että miten pitkiä ekoita ajetaan, miten pitkiä, minkälainen tien pinnat, onko paljon syviä ojia reunoissa ja näin, silloinhan se ei tule kivan tuntuiseksi. Mutta kyllähän ne tiet, mitkä on Jyväskylässä ja siinä ympäristössä, niin nehän on maailman parhaat. No ne on siis hemmetin hyvät. On. Tien pohja on niin hyvä verrattuna johonkin eri tyyppiin teihin, mitä maailmassa ajetaan. Mutta hienoja ajaa. Miten paljon sä tänä päivänä, Simo, seuraat MM-rallia? 24/7. Joo. Eikö näin ole? Kyllä mä seuraan ja nyt sanon suoraan, että miksen seuraisi. Juuri näin. Sehän on kiva ja nyt siellä alkaa olla jo niiden, jotka on ollut meidän aikana kuljettajia, niin niiden lapsia niin kuin meidän lapsia alkaa olla siellä niin, että ne tsemppaa sen ympärillä. Maailma muuttuu. Uusi sukupolvi tulee ja kovaa. Millaisia kuljettajia oli, Markku ja Simo, ne 60-luvun mestarit? Rauno Aaltoset, Timo Mäkiset, Pauli Toivoset. Kovia totta kai. Eihän ne olisi muuten pärjännyt maailmalla. Silloinhan Suomen tämä niin sanottu Team Finlandia, Flying Finn, tuli. Lähti siitä. Lampinen, Aaltoset, Mäkiset, Mikkolat. Niin ja oli säkin mukana. No mä pääsin siihen loppuun. Seuraavan polven. Niin, vähän niin kuin mä tulin jäljessä. Joo. Mutta tehän aloititte homman. Mitkä oli tavallaan ne teidän kuljettajien vahvuudet siihen aikaan? No varmasti se, että me oltiin selvitty Skandinaavian ja Suomen talviolosuhteista, syysolosuhteista erittäin hyvin, niin se oli meille niin kuin helppoa. Just näin. Siinä ei mennyt, ne monet muut meni niin, että ne veti niihin, missä oli sporeja ja missä oli niin pehmeitä mutaa ja kaikki, niin ne veti suoraan siihen niin ja autot ei kääntynyt ja näin, ja mihin ne pysähtyi sen pienen 1,5 metrin tai metrin syvän ojan toiseen puolelle siihen. Näin oli usein. Kyllä. Joo. Eli tavallaan niistä talvi- ja jäärata-olosuhteista oli todella paljon hyötyä suomalaisille. Erittäin paljon. Sieltähän se taidot kehittyy. Niin kuin sinunkin. Kyllä, ehdottomasti. Niin sanottu takapuolituntuma. Aivan, joo. Tässä nyt on käyty läpi näitä valokuvamuistoja ja muistoja muutenkin. Kyllähän meidän täytyy tässä Simoa kiittää. Kyllä. Iso kiitos. Tämä Simo R. Lampinen. Arkistopäivä. Kiitoksia, Simo. Me jäämme katsomaan täältä lisää arkistojen aarteita. Tässä menee, sanotaan, jos pääsiäinen ja viikko, kun menee tätä katsellessa. Niin. Kevyesti. Kiitoksia teille, kiitoksia Simo. Oli hienoa saada sinut vieraaksi. Onko mulla nyt sun koordinaatit, niin mä voin lähettää sen. Kun mä löydän, niin sen laitat tulemaan kaikki mahdollinen. Joo. Tämä kaikki. Ei tähän nimittäin lopu, mutta ohjelma loppuu tähän. Kiitoksia. Kiitos. Palaamme jälleen ensi viikolla asiaan. Ja muistakaa myös Teknavin TV-ohjelma MTV3-kanavalla. Mistäs me sitten jatketaan? Täältä. Fantastic. Yhteistyössä Nokian Renkaat.